Eikö se mennä kakkoselle jompin perään? Joo, tankata eka. Joo, totta kai. Missä se nyt on? Vasemmassa reunassa on, kun katkasin. Vasemmalla on. Onks armeijassa jotenkin suotavaa, että tommonen parisuhteessa elintää samalla koneella, että ois voinut olla perheriita? Suositeltava. Tuli jo. Käsijarru oikein yläkulma. Eropaperit vetämässä. Niin just. Ne ei kuuntele kommentoja, ollakaan ne väittelee keskenään. Miks sä et tehnyt sitä? Ei. Mitä käsijarrusta oikein ylös? Niin jos sä sitä nappia teet. Joo, etsin. Lunchbar on alhaalla näköjään. Kokeile uusta tarttuuksekin. Veikkaat, sä oot vähän liian kaukana. Vähän saa sitä läteetä. Ei se oo kuin ihan metri. No. Siit. Ei tartu. Uusta ei ota kiinni. Voit uudestaan heijaa niin läheisin kyllä. Kolmonen. Ei vaan nelonen, ota ilma. Ihan varuiksi. Selvä homma. Ja käänny vesti ja kiertää tähän karrieri päälle. Se olisi just kohdallaan meinaa siinä, mutta... Nyt näyttää sen takkaan nousee. Okay, siivet levälle vaan. Komeen näköistä katsoa, kun tuo lähtee. Kolmonen lupa lähtee. Kuit. Ykkönen voi rullaa sit katapulta. Nyt Hansu, nosta se launchbar ylös, sä pystyt kääntymään. No okei, oota. Samaten sulle kolmonen, niin nouse vesti ja lähde kiertä kärjen. Tuliks tuo kaikki polttoaine? Ei oo tullu vielä. Kakkonen valmis. Ohjaat se kojottimut? Joo, eteenpäin. 10. Ei se kyllä tankkaakaan. 5 metriä. Vielä. Se vaan vähentyy. Kyllä se on tankannut mun mielestä. Vielä. Laske paarialle. Ota kiinni. Kiitos. Sähän näet se sieltä edestä. Kun mun mielestä se ei oo tankannu yhtään, mutta... Ottaaks se kiinni? No, mutta se Hansu pitäis saada liikkeellessä. Sano puoliin. Mä en pysty kommentoimaan. Rearmi pitää tehdä. Mato, ota ilmaa. Niin, mut se kuulkaa mua pitää. Kierrä kärreeri. Tehdä ne. Jompe. Mä siirsin eri kanavan, nyt se tekee. Valmistaudun laskeutumaan. Nope. Heitänkö Phoenixit jorpakkoon? Kaikki pois vaan. Kaikki pois vaan. Dumppaa fueliinkin, jos tarvii. Navigoinnillisesti. Joo. Otetaan nyt tota porukkaa. Mä näen kummatkin teen mun edessä, mä oon takana. Niin tota, himmatkaa leveliin. Ja kun mä pääsen teidän rinnalle, niin sit tuutte siiven. Ja oikeesti kun mä sanon himmatkaa, niin himmatkaa, koska mä en pysty kiskoon ylöspäin kauhealla poltolla nyt ja ottaa teitä kiinni. Joo, mulla on joku 1/3. Mikä sun nopeus? Mulla on 200 tällä hetkellä, kun mä joudun kiskoon koko ajan ylöspäin tossa. Meillä on 600 ja 500 puolessa välissä. 500 puolella. Ja nopeus. Eikö natsia? Siis me ollaan 500. Kato sitä sisempää mittaria, sitä mikä on yksi kolmiossa. 180. Ei voi olla niin paljon. Olisiko 170, jos mä en osaa oikeesti lukea tätä, mutta jos mä oon vaikka leikin 170. Sisempi on niinku solmu, mut ulompi on mahti. Mulla on 0.6 mahtiin tulee tällä hetkellä nopeus. Okei, okay, se... no,
0.55 makkia. Okei. Niin hyvä. Good. Menkää vaikka sillä nopeudella. Niin me saadaan teidät kiinni. Mato, mihin suuntaan menette? Tällä hetkellä 0.05 mun mielestä. Ja mä en sitten ole ikinä lentänyt siivellä ihan vatiossa. Ei se haittaa, pysytään isossa ja harjoitetaan. Niin kuin mä sanoin, että tärkeintä tässä, että koitetaan lentää yhdessä ja pysytään tota... Tää on operation FUBAR. Mikään ei voi mennä mitään. Polttu säiliös monsteri. Joo. Saa sitten, kun on hyviä se Hansu Vennetsi. Makea on tossa meidän. Oikealla. Oikealla. Oh, missä se on? Jossain takannassa. Joo, mä oon taas. Okay. No, mutta ei älä ylhäällä kiire. Takana, sä tuut tosi hyvin. Ei oo mitään, ei niinku tarvitse tosissaan tulla tolleen. Koska nyt... Voi ei, tietenkin tulla, jos pääsee, ei, mutta ei kannata ottaa vessi. Ei tällä kroota. Mä ajattelin lentää sun perhanan tankkauskoneen kanssa. No, siihen mä muuten auttaa tää muodostelma lentäminen. Jos hyvin pysyy muodossa, niin pysyy kyllä tankkauskoneen perässä. No siis se tankkauskoneen perässä pysyminen ei oo se ongelma, vaan se kun pitäis yrittää laittaa sinne ja päästä sinne. Kaikki lennot valmiina, ilmakohteet havaittu. Joo, meilläkin tuli viesti, että mihin ongelma. Se on niinku vähän kojot. Oikeelta, 45 astetta. Joo, mä ilmoitin teille. Niin, siinä kojotti ilmoitin. Mulla on tutka 100 mailia, ei kohteet. Laita 200 ja käännä oikean 45. Tai 90. RVS näkyy 2 tutkakohdetta oikealla puolella kello 2. Tulee 2. 012. 45, hot. Voitti. Jatketaan nousu. 013, 44, 10 000, hot. 4 kappaletta kohteet. 4. Make. Torjun viholle. Mennäänkö torjumaan? Torjun viholle. Suositeltavaa pommikoneet siirtyy vähän vestiin ja strikeriin. Kyllä, ne pommikoneet tarkist. Siirtyy suunta 290. Jatketaan nousu. Joo, mä ehkä tuun liian lujaa. Ei haittaa, anna mennä. Käytä energia nousu. Älä jarrut. Make, suunta. 007.36 mailia. Mä otin vähän sakkausta tossa äsken melkein. 290 suunta. Joo, mä näen sut tossa vieressä kuitenkin. Joo. Joo, mä näen sut kans. Sidewinderit on. Kuitti. Armi. Landrate high. Missillä repo on? Make. Suunta 003, 10 000 korke. Hansu, suunta 285. Himmaa vähän Hansu, ihan vähän vaan. Vaan tulla ihan rinnalla tänne vasemmalle just. Mä en näe edelleenkään. Mä näen teet, mä oon... RVRS kello
kolmes. RBR:ssä mäkin näen. Make 350 21 RBR-ssä. Maili. 10 tonni. Okei. Okay. Pommikoneet alkaa radiohiljaisuus. Koitettu jo ohjaa Make. Haluatteko jatkaa pommikoneet kohteelle vai jatkaa matkaa, että tää tulee Issu pois ja on teitä kohta tulossa. Okay. Katsotaan miten sen pääsee toi. Mikä niiden korkeus? 20 nousi. Tuut. Make pääset sen iske. No sun korkeudella Make. 10 maili, 331. 21 tonne. Hansu, suunta 300. Suunta 300. Näkeekö Make kohti? No, no. Okay. 7 maili 305. 22,000 nousi. Tulee teitä kohti, kääntykää välittömästi etelä. Joo, suoraan 180. Ellei te halua puolustautua. Joo, suoraan pohjaan. Ei tällä lastilla puolustaudut. Pysy Hansu vaan näköyhteydessä muuhun, niin mä otan suun. Saako Makeni? Mä oon joku kuus. Okay. Sä lennät melkein itse muodostelmassa nyt. No 4 maili ilmeisesti edes. No 2 maili. Sulla on tasa 2 maili sun etuoikealla, niin lähinkone. Kärkikone on vähän kauan. Salas. Tai sai osuman. Monsteri, katot se. Ykkös, kakkoskone, kääntäkää ympäri. Kut. Hansu, suunta 360. Oh. Lähetään pohjasta kohti. Tasan nolla. Mm. Ottakaa okay. Vaikka 325 suuntaan. Sitten osuu jälleen kärjestä. Kohteet. Ja Hansu, putkalla kans. Lennä säkin suunta 325. 325. Kyllä. Tiputa tankit. Joo. Nyt on sitten semmonen mahdollista, että lähtee. Ei, nyt ei lähe. Toivotaan. Nyt tippuu tankit sitten. Jes. Mä haluun nähdä. Onneksi olkoon. Nyt tankit tippuu. Mitä? Pysyks kaikki muut talot? Kaikki muut pysyt talot. Lennon johto kommentoi, että olemme pettyneet. Jettä. Mä olen halunnut nähdä, kun se tippuu vaikka. Kaikki roidit. Laskutelit. Tässä pohjalla pitäis on nappi, että ampuu Rion niinku tuolta takapenkin vittu. Mä näen veneen. 2, 3. Lentokenttä on meidän kohde. Okay. Joo, siis tässä on nyt semmonen ongelma, että tää F-14, tää body, niin tämähän ei näe kovin kauaksi. Joo. Ollaan liian kaukana, jotta mä näkisin koko pirun maata. Okei, okay, mut mä näen kentän silmillä.
Okei, Make, missä sä oot? Tossa saari näkyy edessä. Kuitti. En oo vielä sen päällä. Mä näen jonkun keltaisen välkkyy tossa kentällä, mä tiedän mikä. Tossa ihan niinku joku palais siellä. Mutta niin. No, ei mitään, mennään päälle. Siellä on näkyy ainakin tutkija. Hansu. Ykkönen kello 10. Hansu suuntaa 300. Suoraan kohdealueelle. No, monsteri, valitse klusterit. Meitä lukitaan. 21 lukittaa meitä kello 11. Tai joku, en tiedä. Samoin. MK20. Oh. Launchi. Päästä. Zappi päälle. Kato, väistää oikein defendi. Väistää tänne enemmän Hansu. Onks Hansulle ei oo mitään hätää, jatko. Onks Jeff? Jeff tää vähän, kuitenkin haittaa asemaa sieltä. Ei, mä... Ei teillä oo mitään hätää, teillä on niin pitkä matka sinne. Mä lait. Vai irti tuu. Jatkakaa kohteelle, ärsytetään nyt. Vielä on meidän perässä. Tuohon kuoli. Pistysi. Ei, nyt mä joudun vetää pintoihin kyllä tää. Se ottaa niin tiukasti. On muuta ohjusta. Defeatattu mato. Kuitti. Näistä nyt. Mikähän mato. Malli MK20 se on tullut? Niin tarkkaan tätä vaan tietää, CP vai? Mato käynyt kuitenkin etelämpää. Joo, niin käynytkin. Joo, se on defeatattu, ei silloin energiaa riitä teihin. Jatka kohtaan. Make, jatka kohtaan. Hansu, lukas 300 suuntaan. Kohtaan. Suunta 300. 21 jossakin. RVR on mukaan nyt. Yhdessä. Joo. Se on Makelle se 21. Make, suunta. 265 50 mile. Launch. Hansu clear. Mato kohde. Takään pohjoiseen tai etelä. Make clear. Jatka kohta. Se oli 265, mikä korkeus. Tulee tosi paljon meidän eteen sen. Mato, käydä viisi. Elikkä jos teet sen ympyrän tästä, niin... Joo. Mato, käyn pohjois. Mä näen lentokentä ja kohteita. Kut. No defeatat. Kaikki jatkaa kohteen. Mahke toinen krouppi, 325 maili. Vihollisen kentän päältä. Mahke polttoainetila. 8000. Onko siellä pommit valmiina, monsteri? Mä valin tota niin 20 MK20B. Mä en tiedä nyt, että mikä on se. Jätäkin on ohi, mutta ei oo tulos kyllä muuhun.
useampi on just lähtenyt. Joo, Make käänny iisti. Mä näen sen saa, mä koitan päästä siihen tiputtaa pommi. Onks ne klusterit valmiina? Make ohjukset tulee sun. Hyvä, mennään tiputtaa ne tonne. Hansu kerppu ohis. Yksi tulee meitä kohti, mutta se on mukana. Menee alas, menee alas. Hansu, sanoin sulle, että mene pohjois, ei etelä. Mutta koko iistin kautta sinne pohjoiseen. Joo, niin sitten se mäkin nostin, mä ajattelin klusterit, niin mä koitan, että päästään tosta ero. Pidä silmät sinne päin. CCPI-pommitus on valmiina. Kuunteleeko se Hansu mitään, mitä sille sanotaan ohjata? Kuuntelen. Se on hirveän vaikea tässä samaan aikaan tähän minun asiaan. Se oli Eastin kautta pohjoiseen, ei Westin kautta pohjoiseen. Mut nyt jatko vaan suora pohjoiseen. Sulle oli tullut mennä aika lähellä vaan ohjus äsken. Sun oikealta siiveltä. Otan takaisin ylös täältä. Ohjus. Hansu muuhun, lähtee etelämpään. Joo, ei mitään, clear. Me voidaan lähteä ihan. Mennään kohteelle päin. Kaikki kohteelle päin. Nyt. Sulta 300. Maato, sua tulee vihollisen kone vasta. Mistä helppo? Kentän päällä. Kuitti. Siellä on nousemassa koneita. Joo. Kaikki, tää Hansu, jos mahdollista, niin hyökkää sinne kentälle. Mä otan hyökkää ITC kentän tuota eteläpuolella. Näen sen. Make, jos mahdollista, niin me sinne torjun nyt hävittää. Hävittäjät on kentällä muutama. Ne on jotenkin jumissa tuo. Joo. Onne. Ohjus, etu mei lähti etelään. Lähti meistä ylös. Eteen. Hansu, käänny pohjoiseen välittömästi. Make, jatka kohta. Ui! Mitä me ei oo sitten? Ei lähti sitä pohjoiseen. Eikö Hansu käänny hiihtä? Mitä meiltä muka lähtee? Ei me tahtoisi mitään muuta. Olis muka lähtenyt siitä toiselta puolelta? Nyt äkki. Valmista. Onko valmista? Joo. Koitan kovasti tässä valmistaa, että mulla on varmaan väärät MK20. On Hansu, käänny jyrkästi pohjois. Täällä on kolme tappaletta eri tyyppisiä MK20-tyyppisiä. Mä en tiedä mitkä meillä on. Ei niitä oo ku... A-t, B-t vai C-t? No otan joku. Okay. Mun äsken oli B, nyt on A. Okei. Okay. Ja manual mulla ei oo CC... Ei oo CCP... Nyt ohjus... Tulee... Defeatattu mato. Me meni oikein mato. Motto. Joo, meillä ampuu tripla A jostakin. Mato abortti. Palatkaa kotiin. Oli. Hansu. Monsteri. Tiputa organs. Hansu! Vasemmalla alhaalla on hävittäjä. Joo, ei mitään. Se on tipit. Käännä reilusti oikealle. Tuo on mitään ohjusta. Make, käänny ympäri, etelä. Mä en näe sitä. Mato, mikä teillä on tilanne? Oikea moottori rikki, palaamassa kotiin. Meillä ei oo mitään muuta kuin noin sidewinderit. Joo. Hansu, pystytkö hyökkää sinne kentälle? Mitä chanssiä saada? Mä saan lukkoa pysymään siellä paikassa. Make. Ottakaa nyt klusteri. Niin kokeilkaa klustereilla hyökkää sinne. Vittu kun ei tippu. Odotan nyt vähän. Make, suunta 260 14 mailia korkeus. Mitä ammutaan just? 2 tonnia.
Ota Hansu kääntää ympäri, niin heti putoaa se mitä nyt löytyy. Mato, suoraan etelä. Joo. Etelän kautta vesti. Joo. Etelän kautta vesti. Se on defeatattu etumeihin. Joo, ei. Kut. Toinen tulee. Joo, toinen tulee. Se menee ylemmäksi. Ja kun nyt se tulee, toikin menee ohi. Joo, ohi. Sekin. Se räjähtää. Katon niitä, mä koitan lentää. Kolmas tulee teille. Mato. Niin, joo. Mutta... Pojat pienosti lisää sun. Mä en näe sitä, kun se jäkki. Make, sulle tulee ohi. Käänny etelä. Make etelä. Suora ees ohjus. Käänny etelä. Ansu, suoraan mennään Mato ohjus. Meillä on Jeffi, truppi. Nyt Mato. Se tulee kohti. Suoraan vesti. Suoraan vesti. Mul... Tää kone on. Hyvä, käänny nyt just oikeen sen suuntaan, paitsi että tulee toinen ohjus, joka tulee siellä. Tää mulla ei oo nopeus. Hyppää. Osuu jo vissiin. Mato. Ei vaan Make ja Hansu. Välitön abortti. En pääse ulos tästä. En minäkään.